kassiin 4,90. Katsotaan mitä kaikkea siellä löytyy sisällä. Tämmönen jogurtti, mango, juustoportin. Sitten on toinen jogurtti, banaanin makuinen. Tämmönen herkkusienisalaatti. Activian jogurtteja. Sitten on burgerpihvi. Nämä on hyvät, kun nämä voi pakastaa ja käyttää sitten myöhemmin. Ja salty caramel wings. Varmaan joku tämmönen uutuusmaku. Senkin voi pakastaa. Samoin kuin nämä valmisateriat. Siellä on hernekeittoa löytyy. Ja mitäs muuta keittoa? Kankookoskeittoa. Niikin menee pakkaseen myöhemmälle. Sitten paahtopaisti rieska. Ja sitten vielä vikana, mitäs täältä löytyy, maalaisperunasalaatti. Näistä saa vaikka mitä kokkailtua, vaan 4,90. Ja osana, jolla laittaa tosiaan pakkaseen, niin pitenee vähän käyttöikä.